Keikkatyö on mainio keino kerätä työkokemusta sekä ansaita rahaa itselle sopivin ehdoin. Invalidiliiton Sopivaa työtä kaikille keikkatyöalusta on tähän tarkoitukseen yksinkertainen, helppo ja kaikille avoin vaihtoehto. Alustan käyttö vaatii rekisteröitymisen, joka tapahtuu luomalla alustalle profiili. Aluksi rekisteröityminen kyseiselle alustalle vaatii yksityisen koodin Sopiva. Tämän jälkeen sinua pyydetään täyttämään erilaisia tietoja liittyen omaan osaamiseesi, kokemukseesi, koulutustaustaan sekä kiinnostuksen kohteisiin. Täytettyäsi profiilin sinulle tulee ilmoituksia avoimista keikkatöistä ja voit ilmoittaa olevasi halukas suorittamaan jonkin tietyn keikkatyön. Täyttämäsi profiili toimii alustalla ansioluettelonasi. Keikkatyön tilaajan kannalta alusta toimii samalla tavalla. Tilaajan tulee myös rekisteröidä alustalle oma profiilinsa. Alussa kysytään, oletko rekisteröitymässä tilaajana vai tekijänä, joten alusta ohjaa sen mukaisesti profiilin täyttämisessä, eikä alustan käyttö ole siksi vaikeaa. Alustalle tilaajaksi voivat rekisteröityä yritykset, yhdistykset sekä yksityiset kotitaloudetkin. Profiilin luomisen jälkeen voit ilmoittaa alustalle avonaisen keikkatyön valitsemalla tehtävän tyypin sekä palkkauksen valmiista vaihtoehdoista tai määrittelemällä sen itse. Avonaiseen työtehtävään hakeneista hakijoista tulee tilaajalle tiedot ja tilaaja valitsee itse tehtävään mielestään soveltuvimman hakijan. Keikkatyön tilaajan sekä tekijän välille muodostuu toimeksiantosopimus, joka ei sido kumpaakaan osapuolta muilla tavoin kuin yksittäisen keikkatyön osalta. Sopimus tarkoittaa käytännössä myös sitä, että keikkatyöalustan kautta hoidetaan palkanmaksu, työntekijän vakuuttaminen sekä muut työnantajavelvoitteet. Keikkatyö voi olla sopiva keino ansaita rahaa myös esimerkiksi opiskelujen tai eläkkeen ohessa. Keikkatöitä voi olla paljon erilaisia, joista yhtenä esimerkkinä on tällä videolla kuvattu laiturin öljyäminen, joka on tehty opintojen ohessa. Keikka oli kaiken kaikkiaan onnistunut ja kaikki olivat tyytyväisiä työn lopputulokseen.